Ja tervetuloa takaisin. Jatketaan päivää suomalaisen jalkapallon kehityspäiviä. Ja seuraava kolme varttia puhutaan mentoroinnista. Mulla on yksi täällä, paikan päällä, yksi etänä, Jonne Kunnas, Helmarainen valmennustymiä. tervetuloa. Kiitos paljon. Ja sitten vähän kauempaa. Jani Honkaväärä. Mun on pakko luntata, Jani, tää sun titteli. Tää on niin pitkä ja upea huippu- ja nuoruusvaiheen valmennusosaamisen asiantuntija. Morjesta. No morjes. No niin, miten menee, Jani? Väsynyt, mutta onnellinen. Ollaan Eerikkilä, Eerikkilässä, mä oon tosiaan Eerikkilässä ja saat juuri A-kurssipäätöksen. Niin, niin, niin. Oppilaat lähti, tai oppilaat tuosta maailmalle ja hakee uusia haasteita ja, tota, ja, ja, hieno kurssi ja, ja, hieno fiilis. Sano mulle, että valvoitteelle upea Hollanti-Argentiina. Valvottiin, joo. Kyllä meillä oli tuolla, tuolla tota, päärakennuksessa tai ravintolarakennuksessa, niin oli kyllä ihan hyvät kisakatsomot, että siitä Eerikkilä on, Eerikkilässä on kyllä loistava kisakatso voi katsoa matsi. Eerikkilässä on ihmisen hyvä olla, mutta hei nyt puhutaan vähän mentoroinnista. Teillä kahdella mentorointisuhde. Äh, Jonne, miten tämä kaikki lähti liikkeelle? No oikeastaan se lähti liikkeelle siitä, että Honsu soitti mulle, mulle tuosta alkukeväällä, että Palloliitto haluaa panostaa kansallisen liigan, miesten ykkösen tai ylipäätään korkeampien tasojen valmentajien mentorointiin ja niin vähän sellaisen koulutustukeen, koska ehkä siinä vaiheessa jäädään sellaisen koulutuksen ulkopuolelle, että ei ole niin kohdennettua koulutusta, niin käynnistetään tällaista mentorointia ja Honsu soitti ja tarjosi tällaista, että lähdetäänkö mukaan ja sitten hetken päästä olikin jo ensimmäinen tapaaminen tällä porukalla. Kuvaile mulle vähän sitä ensifiilistä, kun sulle tarjotaan tämmöistä ja oot jonkinlaisen uuden ja äärellä. Joo, no oikeastaan ehkä se niin tunne siitä, no kuvaa ehkä Honsu ihmisenä, miten hän hoiti, hoiti tuota tilannetta, mutta että soitti, niin välillä tuntuu, se, tulee sellainen tunne, kun ihmiset soittaa ja alkaa kertoa jotain juttuja, että ei ehkä ole niin kartalla, että mitä, mikä mun tilanne on tai muuta. Honsu tiesi tasan tarkkaan, miten mulla menee, miten mun joukkueella menee, mikä tilanne ja oli kaikki aika maailmassa, tai ainakin hän teki sellaisen tunteen mulle, että nyt, ollaan mua varten tässä ja mun asiat kiinnostaa. Ja sitten lähdettiin keskustelemaan siitä, että tällä mentorointi voisi olla myös tälle ihan ohjatusti aika hyvä juttu myös molemmin puolin kehittää omaa osaamistaan. Niin tuli sellainen olo, että nyt ainakin välitetään tästä, että mitä ollaan tekemässä. Ää, Jani, mikä on sun motivaatio mentoroida Jonne? Tietysti niin kuin tämä oli hauska, kun me jaettiin näitä mentoroitavia, ja tämä oli niin semmoinen ensimmäinen haaste tässä prosessissa, että kun meillä oli 14 mentoroitavaa ja kahdeksan mentoria, niin että miten me jaetaan, että jaetaanko ne niin sillä lailla, että nämä valmentajat jotenkin sopii toisilleen, tai mentoria ja mentoroitava sopii toisilleen, vai pitäisikö niiden olla erilaisia, ja itse asiassa taisi olla Pekko Söderström, joka sitten sanoi, että on sun, että hänestä tuntuu, että Jonne voisi olla sulle hyvä mentoroitava, ja, ja, ja sitten tota, mä tunsin Jonnen niin tietyllä tavalla jo ennestään, mutta, mutta niin kuin se oli mulle iso motivaatio siis sillä lailla, mikä tässä metrointiprosessissa on hienoa. No nyt kun Jonne on niin uuden sukupolven valmentaja, ää, niin kuin mä olen nähnyt Jonneen niin sitten naisten kisossa varsinkin analysoimassa peliä ja jäsentelemässä peliä, ja sitten itse on ehkä niin kuin erilaisen niin kuin valmennuskoulun käynyt valmentaja, niin sitten oli myös mun mielestä ajatus itsellä ihan puhtaasti se myötä, että tavallaan oppii, miten tuollainen nuori valmentaja ajattelee ja pystyy sitten ehkä näkemään, että mitkä heillä on sitten tavallaan semmoiset ajattelun rajat ja Jonnen kohdalla, että ja missä voisi sitten itse auttaa Jonnea ja se noin, niin kuin Jonne on niin paljon pohtinut asioita, niin, niin ne Tavallaan ne ajattelun rajojen löytäminen oli tosi vaikeeta, että että, että mietitään, että kuinka syvälle pitää kaivaa, että me niin kuin, jonne jonnesta niin löydetään ja niin kuin, asioita, mitä vielä voi kehittää ja, ja mistä puhuttiin aika paljon niin kuin, noista niin kuin rajatiloista, että kun toiminta on jo hyvää, niin mitä sitä voidaan vielä entisestään kehittää. Ja pelimalli on tämä, niin miten sitä voidaan vielä entisestään, niin kun jos se, on jo toimiva, niin miten, siitä, miten toimivasta tehdään tai hyvästä tehdään vielä parempi tai miten paremmasta tehdään vielä erinomainen. Ja, ja tuleeko siitä erinomainen vaan vaihtamalla näkökulmaa vai tuomalla siihen joku uusi näkökulma, ei tarvitse edes muuttaa mitään. Että, et välillä käytiin aika teoreettisissa keskusteluissa niin jonnen kanssa ja sitten välillä oltiin niin kuin hyvinkin pelin äärellä ja puhuttiin niin kuin ihan konkreettista tilanteista ja konkreettisista asioista. Mutta, mutta se alkuhan oli semmoinen aika paljon, että minä seurasin jonnen työtä ja jonne oli toivonut, että mä seuraan valmennustiimin toimintaa. Ja, ja, ja sitä mä pääsin seuraamaan. Ja mä olin niin mentorijana niin onnellinen tai onnekas roolissa, että pääsee seuraamaan niin kuin valmennustiimien toimintaa. Ja, pääsee suljettujen ovien taakse, niin ei ole mitään sen arvokkaampaa. Näkee niitä toimintamalleja, mitä jollakin toisella valmennustiimillä on, kun on itsekin ollut valmennustiimin jäsenenä. Ää, Jani, mä haluan mennä suoraan sun kanssa, ehkä mun mielestä ihan, ihan ydinjuttu, tämmöinen asia, että sä otat jonkun mentoroitavaksi, niin se ei voi oikeastaan olla millä mittarilla työsuhde, vaan sun pitää jollain tasolla välittää myös ihmisenä jonnekin tästä. Siinä pitää olla jonkinlaista uskoa, kunnioitusta ja jonkinlaista välittämistä, koska se semmoinen kylmä työ ei, ei, millään tavalla voi toimia. Joo, joo ja, ja ei tää niinku justiin, meillä oli silloin kun mä Jonnelle sen kerran soitinkin ja sitten puhuttiin tästä, että voisiko tästä olla apua ja, ja, tai voisiko tästä olla hyötyä ja sitten se justiin tavallaan, että kun sovittiin, että se Tavallaan se, se, aina nousee siitä arjen tilanteesta taas siitä valmentajasta itsestään se, että, että vaikka me ollaan sovittu jotain, että mä katson tätä ja tätä ja tätä, ja valmentajan työ on niin hektistä, että siellä voi tapahtua jotakin, jotakin vaikka sinä päivänä, ja sitten siitä pitää vaan puhua, niin, niin ne oli semmoiset niinku, tietyllä tavalla niinkun, niinkun jonnekin kanssa aina, että et, et, totta kai meidän niinku, se suhde sitten kehittyi, ja me ollaan kuitenkin siinä tilanteessa, että nyt kun me nähdään niinku, ihan tavallaan sattumaltakin tuolla vaikka yleisradiolla mm kisojen aikaan nähdään, niin, niin ei, ei mulla ole mitään tarvetta, että mun nyt pitää ruveta Jonne niinku mentoroimaan tämmöisissä tilanteissa, että, että me voidaan puhua niinku ihan siitä hetkestä ja niistä asioista, mitä siellä on. Ja, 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 ja sitten mä oon niinku, Jonnen kanssa vaan etitty niitä keinoja, että kun Jonnekin haluaa kehittyä, niin on mietitty, että miten se voisi olla, mikä voisi olla seuraava steppi hänelle, kun hänelläkin on niinku tämmöinen työpaikkojen välissä oleva tilanne, niin on ollut ihan hauskaakin niinku antaa siihen näkökulmia että, ja, ja mitä se voisi olla hänellä tulevaisuudessa. Mutta totta kai siinä kehittyy sellainen, kun jaetaan tietoa ja jaetaan sitä avoimesti, niin, niin, niin silloinhan se mäkin ajattelen, että mä saan jonnalta paljon hyvää, ja sitten jonne varmaan ajattelee, että se saa muulta paljon hyvää, niin totta kai siinä kehittyy sellainen suhde, että me, me, tajutaan, me tajuttiin aika nopeasti, että me voidaan olla tässä aivan rehellisiä. Ei meidän tarvitse mitään esittää kummankaan, että, että mä tiedän näin paljon ja näin paljon, vaan se oli niin kuin avoimesti, että tässä mä voisin ehkä olla parempia. Tätä mä oon miettinyt ja, ja mulla itsellä on niin kuin samoja kokemuksia. Jonne, minkälaista on ollut rakentaa luottamusta? Janin? No, helppo Janin kanssa ja, ja tuo, mitä, mitä Honsa tuossa kuvaili, niin mun mielestä on ydinasia aika nopeasti se, että pystyy olemaan avoin ja rehellinen siitä, mikä se tilanne on ja tavallaan ei pelkää sanoa myös, että asia, että mun mielestä asia on näin ja pitäisi ehkä tehdä jollain toisella tavalla, että se on niin lähtökohta sitten tavallaan mikä tässä on mun mielestä ollut äärimmäisen hyvä se, että helposti voi mennä siihen, että Honsu kyselee multa miljoona kysymystä ja pistää mut miettiä, joka on todella hyvä ja niin myös tapahtuu mm. ja mä joudun miettimään, mutta samaan aikaan Honsu pystyy tuomaan niitä omia ajatuksiaan sieltä pohjattomasta kokemuspankista, joka sitten pistää mua ajattelee vähän eri tavalla jotain asioita ja mm. sitten mä luotan entistä enemmän siihen, siihen niin kuin Honsun ammattitaitoon siinä ja sit se niin lähtee siitä rakentumaan, mutta kyllä se rehellisyys ja se, että voidaan olla eri mieltäkin jostain asiasta ja sitten vääntää siitä, niin, kuin, niin mä koen, että sit se on sen kaiken pohja kovin ruusuista kuvaa te maalaatte tästä, tästä teidän suhteen aloittamatta. <tuh> onko se ollut niin vai onko tässä ollut minkälaista isompaa, en nyt sano konfliktia, mutta jonkinlaista kuoppaa tai kompastuskivää? No, on, on, se ollut ruusunen. Ei, ei siitä pääse mihinkään siis sen puolelta, että on toiminut, mutta jotte ei tule niin väärä käsitys, niin ei tämä ollut sellaista, että me varmaan Honsunkaan toiseen me tapotellaan selkään koko ajan, ja vitsi, että hei, perippä mm. hyvin tuon jutun tai muuta, vaan kyllä siinä tasaisesti on sitten, että väännetään siitä asiasta, mutta sitten voidaan olla tosi tiukasti eri mieltäkin, kun se pysyisi asiassa, eikä tietenkään mene henkilöön, niin sittenhän se niin kuin kaikki rakentuu sen ympärillä. Jani, kerro vähän siitä, kun te tapaatte. Miten usein te tapaatte? Onko se frekvenssi vähentynyt, onko jopa tiivistynyt vai ihan viikko kerralla? Meillä on, ollut, niin kuin, meillä on se meidän systeemi tuossa mentoroinnissa, me aloitettiin se vähän myöhään, me päästiin aloittamaan tämä prosessi pikkusen myöhään, me tavattiin, eka yhteistapaaminen oli Varalassa ja siellä ne valmentajat asettiin tavoitteita ja esitteli itsensä ja kerrottiin tästä prosessista. Meillä oli näyttelijä Iikka Force oli silloin vierailulla silloin ekas, ekalla kerralla ja, ja tota, sitten meillä on ollut noita ö, mentorointikohtaamisia, meillä oli tavoitteena se, että on aina kaksi mentorointikohtaamista, sitten on välitapaaminen, Meillä oli tässä välitapaamisessa meillä oli Antti Pennanen, Antti Pennanen ilve, juuri vastasiirtynyt Ilvekseen, siinä vaiheessa tuli ihan niin kuin myrskyn silmästä suoraan niin kuin jakaa meille kokemuksia. Ja, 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 nyt meillä on sitten, niin kuin, sitten on ollut puhelintapaamisia ja, ja, sen sellaisia. Ja mä ehkä niin kuin vielä heitän tuosta, Peetu, kun tuosta myrskyisyydestä tai siitä, niin <laughs> kun mä menin ekaa kertaa katsoa Jonnen työtä, niin, ja, ja kun mä, ollaan, mä olen Jonnen valmentajapuoluttaja ollut joskus kauan kauan sitten, ja, ja tota, sitten mä katsoin Jonnea, kun Jonne valmensi, sitten mä huomasin heti, että perhana viekö, että sehän niin valmentaa periaatteessa samalla lailla kuin minä niin kuin kentällä. Sitten mä olin silleen, että no miten mä nyt sitä kritist, mitä, mitä, mä nyt sille sanon, että kehunko mä, että hei, tosi hyvin vedät, kun sä vedät just niin kuin mäkin ajattelen. Ja, ja sitten sit se oli hauska tilanne, kun sai tavallaan samalla niin kuin, tietyllä tavalla niin kuin, että munhan piti kysellä Jonnelta, että no, miksi, mikä, mikä, teillä on, miksi se näin teet ja mikä sulla oli logiikka ja mi, mi, Miksi sä et korjannut tuota? Ja sitten puhuttiin siitä niin kuin, tavasta valmentaa, että miten valmentaa. Ja sitten sit se oli hauska tilanne, kun mä niin kuin, tavallaan tiesin ne vastaukset, mitä sieltä tulee, <laughs> koska itsekin on niitä pohtinut tosi monen kertaan. Mutta, sitten, mutta siitä me mun mielestä niin kuin, meillä syntyi se luottamussuhde, kun me tiedettiin, että me ymmärretään aika hyvin toisia, niin senkin takia me ymmärrettiin aika pian, että, että tässä niin kuin, tavallaan pitää revitellä vähän rajoja että tästä on niin kuin sillä lailla semmoista hyötyä, ja, ja, ja sitten se niin kuin lähti jo siitä liikkeelle sitten, että pohdittiin vielä, vielä niin kuin, että mä heitin Jonnelle sen kysymyksen, että kun teidän tiimi mun mielestä toimii hyvin, että miten, tosta, niin kuin, miten toi vielä viedään siihen, että, että vaikka pelaajat on enemmän vastuussa siitä teidän laadusta, ja, ja että kun tiimi, tiimi piti paljon siitä huolta, ja että kyllä siinä on sellaista niin kuin, niin kuin tietyllä tavalla kyseenalaistamista, mutta mutta ne nousee niin helposti sitten siitä tilanteesta, koska joku to, niin kuin, niin kuin jonnekin niin, kuin niin avoimesti päästi, mut sinne sisään ja siihen prosessiin sisään ja kertoi kaiken, niin, niin, niin. mutta sitten, että tonkimista piti niin kuin sillä lailla tehdä, mutta se oli niin itselle niin kivaa, kivaa, mutta niin kuin, kyllä me tiedetään, että me pystytään niin kuin puhumaan suoraan asioista, että se, ja mun suoraan puhuminen ei ole, ei ole aina niin ruusuista sitten, Et kyllä me tiedettiin ne, niin kuin omat heikkoutemme myös. Niin kuin sillä hetkellä, kun mäkin sanoin, että sä oot valmennat samalla lailla kuin minä, niin sitten me niin pohdittiin sitä, että miten pitäisikö muuttua, pitäisikö meidän olla erilaisia valmentajia. Ja sitten me pohdittiin, että miksi ja millaisia meidän pitäisi olla, ja mitä ehkä mihin futis tai nykyammattilainen on menossa, että minkälaista valmennusta he vaikka meiltä odottaa tai vaatii. Niin kyllä siinä niin kuin tulee rajoja, rajoja hyvin esille, kun kahden eri sukupolven valmentajaa sitten puhuu näistä asioista. Puhutaan sisällöstä siinä, kun te tapaatte, jonne ehkä vähän henkilökohtaisella kulmalla Joo. pyydän eräällä tavalla rohkeutta vastata. Mikä on paras asia, mitä Honsu antaa sulle ja missä Honsu pystyy antamaan sulle taas kaikista vähiten? No mä koen, että ehkä mä mietin tätä prosessia ennen kuin tänne tulin ja paljon siitä, että mitä mä koen, että mä oon saanut, saanut nimenomaan siitä, siitä Honsun toiminnasta ja siitä meidän sparraamisesta, niin Eniten varmaan liittyy siihen, että mä oon saanut paljon erilaisia ajatteluja siihen pelaamiseen, niin kuin tiettyjä asioita, mutta mun mielestä eniten mä oon puhuttu kuitenkin sit erilaisista tilanteista, mikä liittyy johtamiseen, ää, erilaiseen toimintaan ihmisten kanssa. Ja Honsu on kertonut omiin kokemuksiin, ja heiluttu ajatuksia, pistänyt mua miettiin. Sitten niin kuin, niin kuin Honsu ehkä tuossa kuvaskin haastanut eri tavoin. Mun, mun ajatuksia, mun päätöksiä, mun valintoja, ja sitten mä oon joutunut niitä perustelee itselleni, osa on ollut silleen, että mä oon pystynyt sitten loppuasti olemaan, että on oikein, ja osa on pitänyt ehkä sitten hienosäätää. Ja siihen mä oon ehkä käytetty kaikista eniten, eniten aikaa myös mun, mun tavallaan valinnasta. Ja totta kai niin pelaamiseen liittyen niin joitakin juttuja, mutta ehkä siinä vähemmän, myös ehkä aika riippuvaisista syistä. sit se on varmaan se seuraava, jos tämä jatkuisi, niin sitten... To, käytä sitä pelimallia mm. vielä tarkemmin mm. detaljitasolla läpi. Puhutte siitä luottamuksesta ja avoimuudesta. Mm. Onko jotain... Tunnetko sä Janin jo niin hyvin, että sä voisit sanoa, että okei, okay, tästä en ehkä halua pysy, äh, kysyä, en halua puhua tai tämä on vähän vaikka jollain tavalla vaikeaa he mm. Janille? Ootteko te niin syvällä tavalla tässä suhteessa? No, vaikea sanoa. Mun, tunne on se, eli tässä mä voin olla ihan väärässä, on se, että mun tuntuu, että mä voin heittää Janille ihan ja kysyä ihan mitä ja sitten vähän katsoa, että pyydellä anteeksi jälkeenpäin, jos se olikin arka aihe, mutta ää, se voi olla, että mä en joko tunne riittävästi tai sitten en tunne riittävästi, että jompi mutta ei ole tullut sellaista vastaan, että vitsi, että tästä mä en ehkä kehtaisi kysyä. Onko sulla Jani semmoisia ajatuksia, että voiko tämmöinen suhde mennä mitenkään henkilökohtaiseksi vai pitääkö tämän pysyä kuitenkin sellaiselle pienelle etäisyydelle, jotta voidaan käsitellä äm, jalkapalloa ja niin kuin se on äh, itsessään? Voi se, voi, voi se, totta kai mennä. Että, et kyllä, kyllä, se historia osoittaa noita tilanteita, että se on mennyt siihen, että, että jos valmentajan henkilökohtaisessa elämässä tapahtuu paljon asioita ja se päättää niitä avata, avata niin kuin, äh, mentorille, niin sitten totta kai. Ja sitten, sit siinä on se tietty niin kuin tavallaan, ment mentorin pitää vetää rajoja, rajoja, mutta meillä se on niin kuin, me, ollaan kuitenkin puhuttu niin kuin aika avoimesti siitä niin kuin valmentajan niin kuin jaksamisesta, voimavaroista, että mitä, mitä, me pystytään tekemään tai, tai kyvykkyyden tunteesta, että, että meillä on, niin kuin, onko meillä jossakin, niin kuin, tuntuuko semmoista kyvyttömyyttä tai, tai että tai, ja, ja, kun, niin kuin Jonne, jonnellakin niin kuin oikeastaan mistä tahansa asiasta me puhuttiin, niin, hän oli kuitenkin niinku aina pohtinut jo asiaa, että on niinku sen verran pitkä kokemus kuitenkin jo valmentamisesta, että niitä kokemuksia kaikista oli ja sitten sit palloteltiin niitä, että onko siinä oikeaa toimintatapaa vai tulee löytyykö se toimintatapa siitä hetkestä, kun se on tapahtunut tai että mä oon ratkaissut sen näin ja, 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 tota, ja sitten itse on pystynyt kertoa jonkinlaisen esimerkkiä, että just tänään Täällä valmentajille jaoin, että kun meillä tulee valmentajillekin tilanteita, niin kuin konflikteja vaikka joukkojen sisällä, niin, ei siihen ole mitään. niihin konfliktitilain ratkaisuun niin on tosi harvoin mitään johtajaopuksia, että ne, ne vaan niin kuin ratkotaan ö, omaa arvopohjaan liittyen tai joukkueen arvopohjaa liittyen tai seuran arvopohjaan liittyen. Ja, ja, ja mun mielestä jonne on niissä tosi hyvä ja Jonne on niin kuin kyvykäs, kyvykäs niin kuin arvioimaan jo itseään että sitä, ja sitä omaa vaikka, vaikka niin kuin työtaakkaakin ja että mitä on järkevää tehdä. Ja, mitä, mitä, niin mit, mitä tiedetään, että pitäisi tehdä, mutta niinku vielä jätetään tekemättä, koska niinku ei siihen liitä aikaresursseja ja siitä ei ole semmoista isoa hyötyä vielä niinku, omaan valmennukseen. Mutta tota, paljon, paljon on sellaista, niin ei ehkä niinku, me ei olla ihan niinku, siellä syvällä tasolla, eikä me olla niinku, koettu tarvettakaan tässä prosessissa mennä sinne. Mutta että, ja peliin sitten niinku, peliin me kuin niinku, sitten otettiin sellainen tavallaan hyvin kevyt lähestyminen, että, että, että niin Jonnen pelitapa, mutta kun huomasi sitten, että Jonnekin on niin, niin kuin nykypäivän valmentajan pitää olla niin joustava ja adaptoituva erilaisiin pelaajiin ja erilaisiin vastustajiin, niin, niin, niin sit, si, siitä niin puhuttiin niitä, että kuinka paljon tarvii, kuinka pitää, paljon pitää mukautua ja kuinka paljon pitää ottaa niitä asioita huomioon. Meidän jatkaa Jani sulle kysymys, mutta käännän toistepäin. Jonne, mitä sä luulet, että sä oot antanut Janille? Todella hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Jotain ehkä sinulta. No toivottavasti, koska mä koen tämän nimenomaan sellaisena, että kahteen suuntaan mennyt, että mä heittelen miljoona eri ajatusta, en osaa aina kaikkea jäsenellä loppuasti ja sitten, kun on saattanut, sieltä on joku juttu herännyt. Ja jotenkin mä koen, ehkä mä yritän vastata sun kysymykseen, mutta mä oon nyt, mä jonkun pienen konkreettisen asian. Kyllä, mutta palaa vähän tuohon, mitä Honsu sanoi, että mikä valmentajalle, että sitten kun sä toimit valmentajana, varsinkin päävalmentajana, niin se on aika yksinäistä puuhaa. Mm. Eli sit sä yrität tavallaan hyötyä ja rakentaa sellaisia suhteita ihmisten kanssa, jotka on vähän samanlaisissa tilanteissa tai ollut vastaavissa tilanteissa, ja se ei ole niin helppoa. Et maailmassa on monta ihmistä, kuka haluaa kertoa oman mielipiteensä siinä kun sun jengi ei voita mm. tai pelaa huonosti. Mm. Ja sitten sun pitää pystyä miettimään, että kenen ihmisen mä luotan, kenen ihmisen mielipiteellä on mulle nyt merkitystä, että mä pystyn turvautumaan heihin. Ja siksi tavallaan tämäkin suhde, tai kuka tahansa valmentaja pystyy miettimään samanlaisten suhteiden rakentamista, ja mä uskon, että siitä on ollut mulle valtavasti hyötyä, että mä ollaan jaettu Janin kanssa, mutta toivottavasti myös sit, niin Janille toisinpäin. Et mm. sit me vähän, mm -hmm. se on ehkä nähnyt musta, että me ollaan oltu samanlaisissa tilanteissa, ja mä oon niitä asioita tietyllä tavalla, niin ehkä ne on saanut siitä joita juttuja. Löydättekö me joku semmoinen pieni juttu, sen... Tämä on hyvä haku nitty, kyllä, <laughs> mutta ehkä, ehkä se sitten liittyy jonkin... Jon, mä, mä toivon, että se liittyy siihen valmistiimin johtamiseen ja miten, millä rakenteella me on toimittu ja miten on vastuutettu, mm. miten mä oon vastuuttanut meidän eri valmentoja ja miten me on rakennettu yhdessä sen valmennustiimin kanssa meille toimintatapa, arvopohja, miten me on toimittu, niin mä ajattelen, että Honsu on siitä... Että se olisi ehkä yksittäinen asia, mistä Honsu on ajatuksia. No, ja Jani, niin mä tiedän, sä oot fiksu mies, sä pidät silmät auki, niin ihan varmaan sä oot myös tarkkailu Jonnea ja miettiä, että voinko mä poimia häneltä jotain aannetulatusta itselleen, joka taas suakin sit vaikka joku päivä ehkä vaikka seuraavaksi valmentan. eteenpäin. Totta kai, siis ja me valmentajat on ollaan niinku taskuvarkaiden jälkeen maailman suurimpia varkaita, että mehän niinku tykätään niinku lainata ajatuksia toisiltamme ja lainata toimintatapoja. Ja, ja, ja kyllähän mä, kun mä Jonne ja HJK nais, naisten joukkueen staffin ää, tata, sinne, sinne pääkalopaikalle pääsin, niin heti, heti niin silmät oli auki ja katselin seinille, että mitä siellä lukee ja, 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 ja kun sinne oli jo kirjattu niin asioita seinille ja, ja niin, kun, niin kun Jonne, niin mun ensimmäinen kysymys, kun, oli, kun siellä oli arvot seinällä, niin mä muistan sen vielä, vielä että mun kysymys oli, että niin onko tässä teidän joukkueen arvot ja että kun on niitä käyttänyt myös joukkueella arvoja, niin sitten se oli Jonne sille, että ei, että nämä on meidän valmennustiimin arvot. Ja sitten mä olin silleen, että, että, onpa hieno ajatus, että, että niin kuin tiimille rakennetaan myös niin kuin tavallaan arvot, että, että tota, koska se, kuitenkin, se työ on kuitenkin erilaista kuin se joukkueen työ, ja, niin, niin. siinä oli mun hienoja, asia, hienoja nostoja tehty ja mä olin niin kuin heti mietin, että varmaan sanoin ääneenkin sen, että mä oon varastaa tuon idean tuosta niin välittömästi niin kuin sit seuraavaan hommaan. Että. Ja, mutta siinä on ollut paljon justiin matkan varrella näitä, näitä niin kuin tämmöisiä, tämmöisiä, äh, sitten miten Jonne käytti ryhmätöitä ja valmennustiimin kanssa niin kuin ryhmätöitä äh, äh, pelipaikkakohtaiseen, niin analysointiin ja siinä oli, käytettiin moderneja välineitä tosi tehokkaasti hyödyksi, että, että, en mä tiedä, mun, mun, mun niin tuota, on ehkä vähän jopa isompi kuin Jonne. Tätä, että mä, osaan, mä osaan ehkä, kun mä oon sen verran kokenut, niin mä osaan jo varastaa vähän paremmin asioita, <tos> <tos> mutta, että, mutta, mutta kyllä, kyllä, siitä saa todella paljon ja se on niin kun, mä silloin kun Jonne luona vierailin ekan kerran niin, ja sen näin sen HJK naisten jokuen toiminnan, niin mä mietin, että vitsi, tää on niin mahtavaa, että pääsee Ihan katsomaan, kun nämä suunnittelee sitä niin kuin harjoitetta ja sä saat istua siellä niin samassa tilassa ja nämä suunnittelee harjoitteet, pitää ne palaverit pelaajille, sä pääset mukaan ja sitten mennään sinne koppiin, että miten niin pelaajille kommunikoidaan ja, ja tämmöistä näin. Voiko sen arvokkaampaa niin kuin olla, niin kuin, että, että sä, sä pääset täysin niin vertaamaan sitä. Et kun, niin kuin Jonne sanoi jossain vaiheessa, me ollaan aika yksinäisiä me valmentajat. Niin kuin, että onneksi valmentajakouluttaja ei ole yksinäinen, mutta valmentajat on aika yksin ja niillä on ne tiimi tukena siinä, mutta ei se tiimikin, se tiimikin on aina joukkuetta varten, ettei se ole sitä aina sitä päävalmentajaa varten täysin, niin, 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 niin mulla oli se kuitenkin se arvokas rooli siinä, että mä sain olla niin kuin ihan päävalmentajaa varten siinä, että mä olin niinku varten, mutta totta kai mä katsoin sitä tiimiä, mutta, että niin se, oli, se oli mun mielestä Jussi Leppälahti, joka oli myös tässä niin kuin prosessissa mukana, niin hän sanoi se justiin näin, että että se on ainku, että kun joku on häntä varten, niin se on niin hän tässä niin jotenkin tosi arvokasta. Niin, niin ja, ja niin, niin, se, niin se mun mielestä on. Ää, Jonne tuntuu varmaan aika hyvältä kuulla tuommoisia kivoja sanoja sinusta itsestä. No, joo, tuntuu. Mä ajattelin, että onko tämä tilaisuus on nyt mua, mun kehumista varten vaan järjestetty. <coughs> kyllä siellä varmaan on aika paljon sellaisia asioita, mitkä olisi pitänyt tehdä paremmin. Niin tulostaulusta voi sen katsoa jälkeenpäin. Mutta, mutta meillä onkin tulostaulu, no ei ole. <coughs> Pitäisi olla. <tos> <tos> mutta, mutta tavallaan se, että ehkä, ehkä niin kuin, joo, tuntuu hyvältä. On siellä varmasti sellaisia asioita, mitä Honsu ei nyt kehdannut tuossa sanoa, että itse et olisin tehnyt aika paljon eri tavalla. Ja sitten niihin mä oon saanut sitten paljon ajatuksia sit seuraavaa projektia varten. Teidän välisen ystävyyssuhteenahan ei välttämättä ikinä tarvitse päättyä, mutta voiko jossain kohtaa tulla semmoinen piste, että toteatte, että nyt me ollaan eräällä tavalla samanarvoisia, yhtä, yhtä hyviä jossain mielessä, mentorointi, mentoriasuhde ei enää kannata? No mä, mä koen tuo asia ehkä sillä sil tavalla, että ehkä se on Honsun vahvuutta, mitä hän on rakentanut tätä, mutta mä en ole jotenkin missään vaiheessa ottanut tätä sillä tavalla, että me oltaisiin jotenkin eri sillä tavalla, että Honsu olisi mun yläpuolella, vaan aika tasavertaisesti palloteltu valmentaja valmentajalle ajatuksia. Ja sitten kun mä mietin mun taustaa valmentajana, niin tässä matkan varrella on tosi paljon ihmisiä, jotka on eri tavoin auttanut ja toiminut ehkä tietämättään erilaisin mentoreina. Ja sitten vuodet menee eteenpäin, niin sitten ehkä se yhteydenpito niin kuin harvenee tai muuttaa muotoa, niin mä ehkä koen, että tämä tulee varmasti menee samalla tavalla, että sitten tasaisesti Honsunkaan kun jutellaan, tulevaisuudessa vaihtaa ajatuksia. Ja mä tiedän, että mä voin varmaan soittaa Honsulle, että mulla olisi nyt tällainen idea, mitä mieltä ja pallotella. Ja mm. toisinpäin myös, niin en mä en usko, että se loppuu. Se varmaan muuttaa muotoa vaan pikkasen. Niin ja niin, ei kai sillä ole on väliä, onko se nyt sitten muodollisesti mentorointisuhde, jos te vaan olette löytänyt yhteyden ja pidätte siitä huolta? Joo, nimenomaan. Ei se, ei se niin kuin, mä, mä, koen sen ihan samalla lailla kuin Jonne, että, että kun tässä ei ole mitään pakkoa ollut niin kuin tähänkään asti, että, ja että mä oon välillä soittanut, että onko maisemissa, että mä oon tulossa Helsinkiin ja voisin tulla käymään ja jos ei se ole silloin sopinut, niin se on sopinut joskus myöhemmin, että ei se, se, ylipäätään se, että mä koen sen arvokkaaksi, että kun, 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 niin, kun, kun on nähnyt Jonnen perspektiiviä paljon, niin, niin, sitten tavallaan, että kun on varmasti paljon asioita, mitä, mitä ei ole niin kuin, tuotu esille tai kysytty tai puhuttu, niin sitten kun itse törmää törmää niihin niin kuin asioihin, mikä on niin kuin tolle, munkin mielestä on niin vahvuusalueella, niin sit, sit voi niin kuin aina ottaa puhelimen käteen, että miten sä, niin kuin, miten sä ajattelit tästä tilanteesta, ja, ja miten, miten sä oot tämän ratkaisu vaikka tämän pelillisen, pelillisen asian, että, että kun valmentajilla on aika hyvät pelimaalit nykyään, ja ne, mun mielestä niissäkin ne semmoiset tavallaan, milloin ne veni, ven, pelimaalit niin venyy ja paukkuu, ja niiden rajat tulee esiin, niin ne on mun mielestä niin kuin valmennuksellisesti kiinnostavia, ja, ja, sitten kun Jonnekin on niin kuin aika avoimesti kokeillut kaikenlaista, testannut erilaisia asioita, niin ne on mun mielestä niitä, että kun niissä niin kokeillaan ja löydetään, yritetään etsiä jotain uutta, niin, niin, se on justiin sitä, että, että tota, aina kiinnostaa välillä ehdottomasti tuu soittaa, että, että, mitä uutta saat löytänyt tästä pelistä ja, ja valmentamisesta. Ja niin kuin sillä lailla on niin kuin mielenkiintoista, kun, että, niin kuin just, että, että mihin tuo Jonne lähtee. Niin Ei tar, se tarvi lähteä mihinkään, mutta niin kuin puhuttiin siitä ympäristön merkityksestä myös valmentajalle, että joskus pitää lähteä vähän kokemaan jotain uutta, niin, niin, niin se on ihan mielenkiintoista niin kuin nähdä, että mihin, mihin jonne tulevaisuus, tulevaisuus vie. Tässä vaiheessa muistutan kuulijoita ja teitä katselijoita. Eli meillä on täällä chatissa Suomen palloliiton sivuilla mahdollisuus laittaa kysymyksiä tänne meille. Mä luen niitä suoraan tästä iPadista, jos tulee jotain, niin otetaan herralta kiinni ja vielä ehti laittaa. Ja tietenkin koko loppupäivä niitä voi laittaa aiheesta riippumatta ja poimin. Jonin kysymyksen. Kuinka tärkeänä näkisitte, että juniorivalmentajalla olisi myös mentorointiprosessi, Jon. No mä pidän sitä, sitä tärkeänä ja nyt tullaan ehkä siihen, asia, mikä mun mielestä kaikille valmentajille on se juttu, että kun haluaa kehittää itseensä, niin ei se tarvitse olla tällainen formaali, virallisteita pitkin rakennettu malli, vaan seuraus pystyy aika ehkä löyhälläkin organisoinnilla rakentamaan tällaista, että yrittää tavallaan seurajohtajat, sitten valmiuspäälliköt, löytää niitä ihmisiä, jotka voisi toisille antaa jotain ja tuoda yhteen. Tai sitten tavallaan yksittäisen valmentajana niin olla aktiivinen siinä ja itse löytää niitä ihmisiä, kenen kanssa voisi sparraa, on siitä jalkapallon parista tai jostain muun muiden alojen parista, niin voi rakentaa tavallaan seuroissa tosi niin kuin virallisenkin tavan tai palloliitos virallisen tavan tehdä tätä mentorointia, mutta sitten aika niin kuin kevyillä rakenteilla myös. Ja valmentaja tai seura-aloitteisesti, mä, mä pidän sitä tosi arvokkaana, on joku, jonka kanssa Öö, nyt, nyt kun teitä kuuntelee, niin tässä mulle tulee ilmeinen ristiriita. Mä vähän kärjistä ilmeinen ristiriita mieleen, että toisaalta Jani, niin kuin sä sanoit, että valmentajat on aika lailla yksin. Mutta Samaan aikaan, jos tunnustetaan, että kaikilla valmentajilla on samanlainen fiilis tai olo, mutta kuitenkin on halu, että yhdessä kaikki haluaa kehittyä ja tämmöisille mentoroinnille tarvetta, niin jonkinlainen kohtaanto-ongelma myös tässäkin on. Paitsi Suomen työmarkkinoilla, myös tässä niin kun juniorivalmentajan tai valmentajan kehittämisessä. Ja on se on siinä ja niin kuin, niin kuin Jonnekin kanssa puhuttiin, kun molemmat ollaan pro-valmentajia, niin ei meihin oikein ole kohdistunut koulutusta. Ei huippuvalmentajille, suomalaisille huippuvalmentajille niin kuin ole sellaista, meille kohdistettua koulutusta ja, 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 ylipäätään se, että me ei niin kuin toi, mitä Jonne sanoi, ei ole siihen niin kuin oikeastaan mitään lisättävää, että se on just noin, että, että niitä mentoroijia pitäisi välillä löytää vähän lähempää. Mun mielestä on iso vastuu niin kuin ainakin etsiä niitä myös valmentajille, että, että, hei, että sulle voisi tehdä hyvää, niin kuin, että jutella ton coachin kanssa tai pyydetään joku valmentaja sinne vierailulle, niin se on mun niin kuin äärettömän tärkeää, että se Nimenomaan, Mä itse koen, että, se, että, tässä sukupolvien pitää myös keskustella, että on uuden linjan valmentaja ja vanha, vanhan, vanhan linjan valmentajia. en mä tiedä, tarviiko tämmöistä jakoa tehdä, mutta sanotaanko kokeneempia valmentajia, niin meidän on hyvä käydä sitä dialogia, koska peli muuttuu, siitä, siitä, käytettävä pelipuhekin muuttuu, niin meidän pitää pitää huolta siitä, että me puhutaan kuitenkin samasta pelistä edelleen, ja, ja tota, sillä lailla tämä mentorointi, niin kun, niin kun se on, sitä, sitä, pitäisi olla enemmän ja valmentajia, mutta se on niin tuo Jonnen keino, kun jo, niin tänne kirjoitin niin muistiin itselleen, että kun se on niin avoin ja utelias, niin kyllä valmentajan pitää olla utelias, että, että tota, ei, ei, mä en näe niin keinoa kehittyä oikein muuten, että, että valmentajan pitää olla utelias, ja sitten kun tulee mentori siihen lähipiiriin, niin sehän on niin kuin tavallaan vaan väylä siihen, että no, miten, sä tätä, miten sä tämän koet, miten sä olisit tämän tehnyt, ootko sä, sä ollut näissä tilanteissa ja miten, miten tätä voisi lähestyä. niin Sehän niin kuin vaan helpottaa sitä. Mutta kyllä valmentaja pitää myös nähdä siihen vähän sitten vaivaa. Et kyllä mä uskon, että Jonnellakin on niitä väyliä, mistä hän, niin kuin, mistä hän ammentaa ideoita ja etsii ajatuksia. Että ei se ole pelkästään minä, koska hän on kuitenkin niin kuin avoin ja utelias ihminen. Me on saatu suomalaisia futikseen rondoja pelataan nyt joka paikassa, se niin ihan hyvä juttu. Meillä tilanteenvaihdossa me toimitaan nopeasti. Niin se yhteinen viesti menee eri aloilla nopeasti ympäri Suomen, Suomen futiskenttiä. Niin me tässäkin jonkinlaista konsensusta? Tietysti mentorointisuhde vaatii sen, että se on oma ehtoista, se on motiivi. Luottamusta pitää pystyä rakentamaan, se vaatii aikaa, mutta jos me pidettäisiin tätä vielä enemmän framilla esillä, kannustettaisiin, kehotettaisiin ja korostettaisiin sitä, miten tärkeää voi olla ja miten hyödyllistä tämä voi olla koko suomalaiselle futikselle. Juuri näin, just näin. Ja toi, mitä Honsu sanoi, on valmentajat uteliaita etsii tietoa kyselee. Mä en oo, kun itse on käynyt, ettei eri valmentaja heittänyt ajatuksia ja kysellyt, niin kukaan ei koskaan torjunut, että hei, tänne ei pääse, niin varmasti pääsee vaihtaa ajatuksia ja sitten vastaavasti seurat. Tässä on iso mahdollisuus, ettei käy niin, että ne tavallaan innokkaat tekijät väsyy palaa loppuun tai mitä tahansa, niin vähän myös tätä kautta pitää huolta, että pääsee heittää ajatuksia eri alojen ihmisten kanssa tai sitten kokeneempien valmentajien kanssa, niin se on tosi arvokasta. Jos joku kuuntelee nyt tätä, jota innostaa olla mentoroitavana tai olla mentori, niin Jani, mitä me sanotaan tällaiselle ihmiselle? Äh, totta kai niin meillä, meillä alkaa uusi mentorointiprosessi, että, että tota, meillä on Uh, ehkä vähän pienempi mentorointiryhmä, että mä oon tässä nyt itse näille mun A-valmentajakurssilaisille, joille, joille, mä, sitä että siitä voi olla hyötyä, niin mä oon vähän niin kuin markkinoinut, että hän oon rekrytoinut niitä valmentajia usein tähän mentorointiin, josta mä koen, että, että, että tota, voi olla hyötyä. Ja nyt me tänä vuonna me kohdistetaan ehkä sitä, sitä mentorointia, niin kuin, kun me viime vuonna kohdistettiin kansallisen liikan valmentajille ja ykkösen valmentajille, niin, ja siihen tuli muutama sitten tämän ulkopuoleltakin, niin nyt sitten kohdistetaan ö, kakkosen, kakkosen valmentajille ö, kautta PSM. mutta Ja tähän on avoin haku tähän valmennukseen, ja, ja, mutta ei valtavaa määrää resurssia, niin sen takia sitten, että pitää, pitää niin kuin hyödyntää niitä hetkiä, vaikka nyt niin kuin meillä oli tässä A-kurssilla, niin KTP-valmentaja Jussi Leppälahti oli meille puhumassa etäyhteyden kautta ja edellisellä kerralla meillä oli Toni Koskela puhumassa etäyhteyden kautta ja, ja, ja tota, ne on todella arvokkaita nämä tämmöiset tavallaan valmentajatarinat, mitä kuulee. Se on sitä sen hetken mentorointia ja nämä valmentajat pääsee myös niin kysymään kysymyksiä siinä, että, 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 että kaikki, jos ei nyt pääse suoraan mentorointiin, niin kaikki valmentajavierailut ja, pääseekö seuraamaan noin keinot, mitä, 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 Jonne sanoi, niin, me, niin ulkomaillekin asti pääsee niin kuin valmennusryhmiin. valmennusryhmiin niin kuin, mäkin tiedän tarinoita, että suomalainen valmentaja on mennyt vierailulle ulkomaiseen valmennustiimiin ja hänet on otettu tiimin jäseneksi viikoksi. viikoksi. Että hän on ollut siellä kampeet, seuran kampeen päällä ihan niin tasavertaisena kuunnellut kaikki palaverit ja muut. Niin, niin, että, että näitä vaan näitä suhteita ja kontakteja pitää rakentaa. Ja se, se on niin se väylä siihen kehitykseen. Ja jos ei pääse mentorointiin, niin löytää se keino sitten itseä kehittää sillä hetkellä. On se nyt sitten vaikka päiväkirjan kirjoittaminen valmentamisesta. Ihan loppuun otan vielä huomioon, chatista Tom pohtii, että voisiko mentorointia etsiä muistakin toimialoista. Ajatuksena on nimenomaan, että valmentamisessa on kyse ei pelkästään itse pelistä, vaan johtamisesta ja ohjaamisesta. Ehdottomasti. Ja se, mikä tässä, tässä mallissa nyt on ollut hyvä, niin kaikki vierailevat niin puheet on ollut jostain muusta kuin jalkapallosta myös. Niin kuin Okei, urheilua estää, mutta myös eri taiteenlajeista. Voi olla nimenomaan johtajia, mitä tahansa, ja rakentaa sitä kautta. Silloin puhutaan eri asioista tai eri tavalla niistä samoista asioista todennäköisesti. Ihmisjohtamista tämä jalkapallovalmiuskin on. Hyvä. Hei, mä kiitän molempia. Kiitoksia Jani Honkavaara sinne Eerikkilään. Kiitos. Ja Jonne Kunnasta ne Helsingin Kiitos. Päämaa. olipa kivoja ajatuksia aina mentorointia. Ja jos kiinnostaa, niin tietoa kyllä saa lisää. Palloliitto Hannu Tihisen johdolla, niin kuin mies on talossa, niin auttaa ihan varmasti.